No, mä oon Roosa Kaukonen, 21 vuotta ja tämän kesän mä oon ollut Amarillo Mikkelissä. No ihan ekan kerran mä pistin hakemuksen netissä tuohon Tutustuja tienaa, se 2 viikkoa, ja sen mä pistinköhän mä kaikkiin S-ryhmän toimipaikkoihin, mutta Prismalle sitten päädyin. Ja se oli niinku ensikosketus, mutta sitten sen jälkeen mä kysyin sitten sieltä esihenkilöltä, että pääsikö tänne kenties kesätöihinkin. Ja sitten sieltä aukesi paikka, niin olin siellä sitten, olikohan mä kuukauden sopparilla. Ja sitten taas sen jälkeen mä kysyin, että pystyisikö niinku koulun ohella, lukion ohella tekemään justiinsa siellä töitä. Ja sitten oikeastaan koko melkein sen lukioajan mä olin siellä aina pari kertaa viikossa vähän riippuen. Ja tosi joustavasti onnistui aina. Ja no nyt tänä kesänä mä sitten kaipasin vähän jotain vaihtelua, kun oli siellä jo ollut niin pitkään. Että siellä mä tein justiinsa kassalla ja sitten siellä KT-käyttötavarapuolella ja infossakin. Niin sit kun oli ne tullut tutuksi, niin sit mä halusin vähän jotain menevämpää. Ja ajattelin just, että ravintolassa työskentely voisi olla sitten semmoinen seuraava askel. Niin sit mä pistin kanssa ihan netissä hakemusta Amarillolle kesätyöpaikasta ja nopeasti tuli sitten yhteydenotto. Et sitten haastattelu tehtiinkin etänä, koska mä olin au pairina Espanjassa, mutta se onnistui sitäkin kautta tosi hyvin. Et sitten aukesi paikka täältä ja tulin tänne. Mun työtehtäviin kuuluu pääsääntöisesti just tarjoilu, että toivotetaan asiakas tervetulleeksi ja sitten ohjataan pöytiin. Sitten siinä kysytään juomia ja kenties suositellaan jotain tuotteita tai annoksia. Ja sitten koko se aika, kun he on täällä ravintolassa, niin palvellaan ja katsotaan, että kaikki menee niin kuin kuuluukin mennä. No muita hommia, niin tuossa baarissa just drinkkien teko. Ja sitten olen päässyt tekemään myös somea, että TikTokiin ja Instagramiin on käyttäjätunnukset annettu. Niin sitten jos on ollut hiljaisempia hetkiä, niin olen päässyt myös sitten toteuttamaan sen puolen juttuja, tekemään videoita ja laittamaan postauksia. Sitten olen käynyt tekemässä myös vuoroja Vilhelmissä yökerhossa ja sitten Vaakunassa eli aamupalapuolella. Niin semmoista helppoa hommaa, että tiskiä vaan ja blokkaamista. Ja sielläkin on sitten saanut semmoiset perehdytykset, että on hyvin pärjännyt. Tässä työssä mukavinta tai parasta on kyllä ehdottomasti ollut työkaverit ja niin kuin ilmapiiri, että on tosi semmoinen rento ja alussakaan, mäkin olen semmoinen säheltäjä, niin alussa lasit rikkoutuu paljon helpommin ja tulee muuta virhettä ja ei muista kaikkea, niin sitten on ollut tosi niin kuin matala kynnys kysyä just, että hei, miten tämä nyt oikein menikään, että en muista. Niin ilmapiiri on ehdottomasti ollut paras, mutta toki myös sitten just se some, se on tullut semmoista lisää, kun sitä ei ole päässyt aikaisemmin tekemään ja se tuntuu niin kuin, ei tunnu työltä rehellisesti sanottuna, niin sitten se on kiva, että sitä on päässyt tekemään myös työaikana. Ja kyllä mä tykkään siitä, että usein kun tulee ihmiset ravintolaan, niin he on niin kuin vapaalla ja se ilmapiiri ja tunnelma on rennompi kuin joissain muissa työpaikoissa välttämättä olisi, niin se asiakaspalvelukin on mukavaa. Ja sitten kun saa palautetta, hyvää palautetta, niin sehän tuntuu aina hyvältä. Joo, kyllä ne olisi niitä parhaita juttuja. Vinkkejä ehkä antaisin, että ihan vaan rohkeasti, no tämä klassinen, että oma itsensä, että jos hirveän jäykkä on tai yrittää olla tosi semmoinen virallinen, niin sitten siinä se ei ehkä tule niin luontevasti. Että mä ainakin huomaan, että on kiva heittää vähän läppää ja jos niinku tilanteeseen sopii ja mennä muutenkin rennolla fiiliksellä, niin se ehdottomasti. Ja sitten vaan niinku työporukassakin rohkeasti on oma itsensä, niin sitten on aina niin kuin helpompi ja mukavampi tulla töihin, kun niin kuin ei tarvitse pidätellä ja pitää jotain kulissia tai roolia.
niin ehkä sellaiset. Ja että rohkeasti kysyy vaan sitten apua. Että se on tosi ikävä, jos ei sit uskalla ja sitten on semmoinen epävarma fiilis. Niin sellaisia.